Jägären spöget, jägären Halloween spöget, jägär mycket skrämmande, jägkiller om skrämmande filmer, jag tycker du måste prata om dina skrämmande filmer i DVD eller Blu-ray-diskor. Eller mina hittar på med mina skrämmande spöket hammaren. Det är mycket skrämmande. No niin, ja hyvää lokakuuta kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa jatkamaan tätä meikäläisen elokuvakokoelman läpikäyntisessiointia tässä. Ja olen nyt hienosti rigannut tämän kameran taskulampuun kiinni, koska ainakin mikäli uskomme noita Found Footage-elokuvia, niin mikäänhän ei ole niin pelottavaa kuin paska valaistus. Ja nyt kun Halloween on tässä tosiaan lähestymässä, niin kuin Haamukin tuossa äsken meille kivasti kertoi, tai läsnäolollaan lähinnä ilmoitti varmaankin, koska se voi olla, että Haamun esittäjä ei niin hyvin ruotsia puhunut, että olisi osannut sen järkevästi ilmaista. Niin Halloweenhan on tietysti klassista kauhun aikaa ja niin poispäin. Ja eiköhän tältä jokunen kauhuelokuvakin ainakin toivon mukaan vastaan kävele. J-kirjain on meillä nyt tosiaan tässä työn alla ja sitä ei hirveästi ole, joten tästä tulee sitten varmaan mukavan helppo ja lyhyt video ainakin toivottavasti. Toivokaamme ainakin näin. Ja ei siinä sitten muuta. Lähdetään penkomaan ja heti ensimmäisenä meillä on tässä Jackie Brown ja tää on itse asiassa minun lemppari näistä Quentin Tarantinon elokuvista ainakin tähän mennessä, no tämä ja Reservoir Dogs. Et ne on molemmat, ne on minusta vaan, ne kestää aikansa todella hyvin ja ne kestää lukemattomia uusintakatseluita. Tykkään paljon enemmän kuin vaikka mielestäni hyvinkin yliarvostetusta Pulp Fictionista. Ei sillä, että siinäkään välttämättä niin kauan sitten mitään vikaa olisi, mutta jotenkin tässä vaan toimii kaikki hahmot, se tarina. Tämähän perustuu Elmore Leonardin kirjaan muistaakseni, jos en ihan väärässä ole. Ja tässä on kaikkea. Pam Grier palasi elokuvakentälle pitkästä aikaa tähän ja muuta. Ja tässä on vaan tämä on semmoinen hyvä voisi jopa sanoa jossain määrin vanhanmallinen rikosjuttu. Ja soundtrack on jälleen mahtava, niin kuin Quentinillä usein tuppaa olemaan. No sitten on Charles Bronson-leffa Murphy's Law. Ja tähän muistaakseni tämäkin oli Cannonin tuotanto, ainakin näin muistelen. Siinä Charles Bronsonin esittämä joku poliisi, hän on vaihteeksi sillä puolella lakia, niin joutui liittoutumaan tällaisen nuorisohulivili tyttösen kanssa sitten. Ja yhdessä he sitten joutuvat jotakin juttua siinä setvimään. Ja se oli muistaakseni ihan pätevä leffa. No sitten on jotain minulle todella rakasta, eli tällainen kuin Peter Jackson Collection, ja siitä löytyy näitä Peter Jacksonin alkupään juttuja. Ja Peter Jacksonhan, minä hyvin sympatiseeraan häntä ohjaajana hyvin paljon. Et tietysti Lord of the Ringsit on itselleni äärimmäisen tärkeitä elokuvia, mutta että siis ei näitä missään määrin voi ainakaan väheksyä, että omassa genressään nämä on ihan yhtä mahtavia. Just esimerkiksi erityisesti Brain Dead on yksi minun ikiaikaisia lemppareita. Se on ihan niin kuin vakavallekin naamalla yksi hauskimpia romanttisia komedioita myös, mutta sit se on myös elokuva, missä lentää ehkä eniten tekoverta ikinä mistään elokuvista koskaan. Ja todella hauskaa slapstick-huumoria, todella hauskaa kaikkea muutakin. Bad Taste, hänen ensimmäisensä tietysti ihan klassikko. Tässä on mukana myös tämä Good Taste Made Bad Taste, lyhyt puolen tunnin dokkari tästä aiheesta. Sitten rakastan myös Meet the Feeblesia tosi paljon. Siitä ei niin kuule puhuttavan, ja muistaakseni Jackson itse on sanonut jotain, että hän ei niin siitä tykkää, mutta ihan ehdottomasti suosittelen, jos ei ole Meet the Feeblesia nähnyt, niin kannattaa se katsoa. Ja tietysti Forgotten Silver sitten vielä mainio esimerkki siitä, miten ihmisiä saa hienosti kusetettua elokuvan taajan avulla. No sitten on pitkästä aikaa taas Jess Franco-elokuva Jack the Ripper. En muista, oliko se tämän alkuperäinen nimi, saattoi olla, että ei ollut, mutta en muista, mikä sen alkuperäinen nimi oli. Mutta että tosiaankin tämä on taas vähän näitä hitusen panostetumpia pätkiä.
Frankolta, että se sijoittuu sinne viktoriaaniselle ajalle, ja se on jopa semi jotenkin mukin menevästi toteutettukin. Ja kuten kannesta huomaa, siinä on Klaus Kinski pääosassa sitten, ja hän on tämä skalpellia heiluttava ikävä viiltäjä Jaakko sitten sillä lailla. Niin, että Jack Nicholson meille virnuille, se ei nyt liity mihinkään sinänsä. Jack the Ripper. Just close your eyes and whisper his name. Jack the Ripper. No sitten täällä Alaritsillä meiltä löytyy And Justice for All. Ja tän on nähnyt vaan kerran. Mutta tästä tykkäsin tosi paljon. Että tästä voisi jotenkin kannen perusteella, ja kun siinä on Al Pacino pääosassa ja selkeä tällainen oikeusteema, niin kuvitellaan, että on joku tosi tylsä sellainen pitkäpiimäinen oikeussali vääntö. Mutta ei, se on itse asiassa harvinaisenkin hauska elokuva. Sitä ainakin suurimmaksi osaksi voisi melkeinpä komediaksi tai jonkinlaiseksi, niin kuin, siis se on hyvinkin sekapäinen tietyllä lailla ja korostaa just tätä niin kuin oikeusjärjestelmän mahdollista hassunkurisuutta ja omituisuutta. Että se on siinä mielessä oikein suositeltava pätkä tuota. Siitä ei hirveästi kuule puhuttavan, kun puhutaan jostain Al Pacinon parhoista rooleista, mutta ehdottomasti minun mielestäni se siellä niiden joukossa kuuluisi olla. Pitäisi sekin katsoa kyllä uudestaan. No sitten taas kerran paljon vouhkottu lempiohjaajani of all time. Terry Gilliam ja hänen oma eka soololeffansa Jabberwocky. Tämähän on hyvin pienellä budjetilla tehty, mutta aivan uskomattoman mielikuvituksekas. Ne oli just tehneet sen Monty Pythonin The Holy Grailin. Ne oli just saaneet siitä kokemusta, että miten kannattaa pikkubudjetilla tehdä keskiaikajuttuja ja fantasiajuttuja ja muuta. Ja sitten tavallaan siirsi sen tällaiseen vähän erilaiseen puhtaasti Gilliamin omaan visioon. Ja tätähän on valheellisesti joskus markkinoitu jonain viidentenä Monty Python -elokuvana, mitä se ei tietenkään ole, vaikka siinä onkin Michael Palin meillä pääosassa. Mutta että siis ihan Gilliamin eka oma sooloprojekti ja todella mahtava. Perustuu löyhästi johonkin sen Lewis Carrollin johonkin runoon tai vastaavaan. Ja tämä Jabberwocky-hahmohan seikkailee myös monissa näissä Liisa Ihmemaassa -tulkinnoista. Yleensä se on tylsä ja kummallinen, mutta tässä se on sekin on todella siisti. No sitten meillä on taas Ray Harryhausen osastoa, tietysti klassinen Jason and the Argonauts. Ja tämänhän kaikki muistaa tästä lähinnä se luurankoarmeija -kohtauksen, ja se toki erityishieno onkin. Muutenkin ihan pätevä pätkä, hyvin kerrottu tämä Jason and the Argonauts. Eli niiden Argonautit oli siis tosiaan tämä niin kuin ryhmä tai semmoinen porukkatyyppejä tuolta antiikin Kreikan mytologiasta, ja Herakleskin kuului heihin. Ja en muista, oliko Herakles tässä elokuvassa, kyllä se saattoi olla. Mutta sitten he lähtevät tällaista kultaista taljaa metsästämään ja niin poispäin. Oikein mahtava. Kaikki muutkin nämä monsterit sun muut on tosi hienoja kuin pelkästään ne luurankelit. No sitten on nämä kaksi jäljelle jäänyttä Jason-elokuvaa, eli saatatte ehkä huomatakin siinä missä Friday the 13th oli jossain tuolla alhaalla silloin, niin siinä ei ollut näitä kahta viimeistä osaa. Ne on pistetty tähän omakseen. En tiedä, onko se hirveän järkevää, mutta jostain syystä kuitenkin tuntuu, että jotenkin näissä kahdessa viimeisessä erityisesti nämä on jo jotenkin vähän ihan täysin omaa sarjansa. Et kyllähän se näitä edellinenkin se Jason Takes Manhattan, niin kyllähän sekin voisi tähän laittaa, mutta se on sentään vielä sen saman DVD-julkaisijan ainakin kuin ne aiemmatkin, ja jotenkin se menee hyvin vahvasti vielä sellaisella Friday the 13th -kaavalla, kun sitten näissä on tietyllä tapaa hyvinkin erilainen meno. Tämähän on tietysti se parjatuin osa, tämä Jason Goes to Hell. Itsekin aikoinaan, kun kuulin tämän nimen, niin luulin, että se on oikeasti leffa, missä Jason tappelee saatanaa vastaan helvetissä. Se olisi kyllä todella hieno elokuva, mutta ei, siinä ole enemmän semmoinen ruumiinvaltaushölmöily. Mutta se ei ole kovin hyvä Friday the 13th -elokuva, mutta sekin on silti ihan hauska kummajaiselokuva muuten. Ja sitten tietysti Jason X, mikä vie Jasonin avaruuteen, sehän on tietysti mahtava. Mahtavaa kunnon hölmöyttä ja yllättävän hyvät tuotantoarvotkin ja kaikki muut. He's an unstoppable killing machine. Guys, it's okay. He just wanted his machete back. How do we get off the ship? I don't know. Look, we're gonna be all right. What? Are you high? Uh-oh. He's here.
Ja tässä toisen suuren suosikkini Dario Argenton taidon näytet tästä Masters of Horror TV-sarjasta Jennifer. Ja tässä nyt siis sille alun kummitukselle sitten noiden Jasoneiden ohella muuta kauhuohjelmistoa ja Halloween-soveliaisuusmatskua. Ja tämähän perustuu muistaakseni EC:n samannimiseen sarjakuvaa, mikä on ilmestynyt jossain näistä Tales from the Crypt tai jostain vastaavista lehdyköistä. Sehän on oikein oivaa matskua tällaisiin niin kuin antologiasarjoihin käyttää, kun niissä oli aina kuitenkin hyvin kompaktisti ajateltu ne juonet, että miten ne menee ja tälleen. Ja tämä oli oikein mainio, yksinkertainen, kivasti toteutettu kertomus. Joo. Sitten meillä on tällainen kuin Jennifer 8. Ja tästä en ihan kauheita muista. Tämä oli jonkinlainen thrillerin tapainen. Oliko siinä, että tämä Uma Thurmanin esittämä nainen olisi tyyliin sokea tai jotain? Niin se taisi olla, että Uma Thurman oli sokea ja sitten sitä joku sarjamurhaaja tai joku muu taas jotenkin vaaniskeli tai jotain. Olisiko tässä ollut tyyliin Lance Henriksen sivuosassa tai jotain? Katsotaanpa ihan täältä takaa, että mitä siinä se. Siellähän se Lance onkin kivasti. En tiedä, näkyykö se tässä mahtavassa valaistusratkaisussa, mutta joo. Muistaakseni ihan katsottavaa, ei mikään nyt taas maata järisyttävä, mutta ihan hyväksyttävä elokuvan tapainen kuitenkin. Sitten on Kevin Smithia, vähän inhotumpaa Kevin Smithia, Jersey Girl. Ja eihän tämä nyt mitään parasta mahdollista komediaa toki olekaan. Itselläni on kuitenkin jonkinlaiset sympatiat sitä kohtaan. Ensinnäkin siinä on superihana Liv Tyler. Ja sitten toisekseen siinä on myöskin George Carlin, joka on todella hauska tässä, ja josta on aina tykännyt toki. Ja tämä story ei ole kovin kummonen. Että voisi jopa sanoa, että on jollain lailla vähän niin kuin katsojaa aliarvioiva ja jopa ällöttäväkin omalta idealtaan. Mutta siinä on hauskoja kohtia. Mä tykkäsin tästä pikkutytön hahmosta, ja sillä ja George Carlinilla on sellainen huippu teatteriesitys siinä ja jotain muuta kaikkea ihan hauskaa. Ja kuten sanottu, Liv Tyler on edelleen ihana. Sitten on ensimmäinen tuotantokausi Jessica Jones TV-sarja. Tähän on näitä Netflixin Marvel-juttuja, koska jota silloin tuli yhteen aikaan, niin kuin ne Daredevilitkin, mitkä kanssa oli tuolla jossain. Ja nythän ei enää saa Netflix yksinään puuhailla Marvel-hommeleita, koska Disney on omistettava koko universumi. Enkä puhu vaan Marvel-universumista siis. Mutta tosiaan tämä eka kausi oli ihan hauska. En ollut ikinä kuullutkaan tästä kyseisestä hahmosta, vaikka sarjakuvia on tosiaan ja Marvel-sarjakuvia on koko nuoruuteni lukenut ja nykyäänkin vielä aika usein. Siinä David Tennant, eli tämä toinen uusi Doctor Who, oliko se nyt 9 nyt sitten kaiken kaikkiaan vai kuinka mones Doctor Who esittää pahista, ja se on kyllä tekee todella kylmäävän, mukavan, hyvin ei-Doctor Who-maisen roolisuorituksen siinä. Ainoastaan se tämän kauden loppu lässähtää ihan täysin, että se viimeinen jakso oli niin jotenkin todella paska ratkaisu minun mielestäni tälle. Ja mieleen nousikin kysymys, että miten ne aikoo siitä mukaan edes jatkaa nyt sitten kakkoskaudessa, koska sellainenkin tälle on tehty. Ja no en ole sitä nähnyt, koska ei se ole ikinä vastaan kävellyt, joten en tiedä. Mutta se tuntui vähän niin kuin ne olisi vaan niin kuin tavallaan ampuneet itseään jalkaan siinä sarjan lopuksi. Tai tuotantokauden lopuksi. Mutta tiedä häntä, että en ole tosiaan nähnyt kakkoskautta, en tiedä siitä sen kummosempia. No sitten on Joe. Ja tämähän on tuon... No sen Rocky-ohjaajan, sen Avigiltseen, en muista hänen nimeään, mutta kuitenkin hänen ohjaamansa tällainen aikaisempi leffa, vielä vähän pienemmällä budjettilla tehty kuin toi eka Rocky on. Tämähän on varsin hauska elokuva, hyvin sellainen oman aikansa 70-luvun alkupuolelle tavallaan sitä ilmapiiriä kuvastava leffa, että siinä on tällainen tämä päähenkilö, tämä Joe-nimihenkilö meillä, ja hän joutuu sitten pyörimään tällaisten hippien parissa, hän muistaakseni etsii sieltä jotain tyyppiä tai jotain, ja se ei sitten oikein häneltä tahdo luonnistua, kun hän on tällainen hyvin aito amerikkalainen, tiedättekö sellainen, niin kuin, ei nyt voi ehkä sanoa ihan, että redneck, mutta että tällainen kaupunkiseudun niin kuin lipunliehuttaja,
patriootti henkilö nyt kuitenkin. Ja tuota, siinä sitten opitaan matkalla kaiken näköistä ja crazyja juttuja tapahtuu ja muuta sellaista. Varsin hyvä leffa, suosittelen sitä. Pitäisi näköjään sekin itse uusia, kun kömmähtelin tuossa tässä selvityksessä niin noin vahvasti. John Dies at the End. Tää taas on ton... No taas kerran Bubba Hotepin ja Fantasmin ohjaajalta. En nyt muista näköjään hänenkään nimeään. Tänään on jotenkin ihan kamala. Eikä se johtu tuosta kummituksen kohtaamisesta aiemmin, että ei tahdo muistia enää pelata. Ei mitään oikein jää mieleen. Mutta että siis tosiaan hänen ohjaamansa tällainen uudempi leffa ei läheskään yhtä suurta suosiota nostattanut kuin Bubba Hotep vaikkapa. Mutta että minulle toimi tämäkin, että se oli vähän sellaisia Lovecraft-mäisiä tasoja ja kuten tässä sanoikin, läpensä arvaamaton ja hillittömän viihdyttävä kauhukomedia, niin ne on ihan päteviä termejä tätä kuvaamaan. Piti hyppysissään koko kestonsa ajan ja sehän on tietysti oikein mainiota. Leave the police station right now during all the commotion. Another guy in here with me. It's another cop. No, there's not. Check the mirror. Sitten on yksi ryönäklassikoita, niin Johnny Mnemonic 90-luvulta. Ja tämähän on siitä hauska pätkä, että tässä sellainen tavallaan kyberpunk-maailma, mikä on tietysti itselleni hyvinkin rakas aihe, niin se on toteutettu varsin mainiosti. Siinä on paljon kaikkia hienoja yksityiskohtia, hyvän näköistäkin kamaa kaikkea muuta tällaista, mutta tarinana se on aivan uskomaton pökälä. eli siis tuota, siinä Keanu Reeves ylinäyttelee itsensä hengiltä. En tiedä, onko Nicolas Cage mennyt puraisemaan häntä ennen tätä elokuvan kuvausta vai mistä mahtaa olla kysymys, mutta että hän on tällainen datakuriiri ja hänen päähänsä saa asennettua tietoa sillä lailla samalla tavalla kuin muistitikulla ja sitten hän lähtee sitä roudaamaan, mutta hän onkin ottanut liikaa sitä, mistä sitten johtuu se, että hänen aivonsa alkavat niin kuin kirjaimellisesti sulaa ja hän on sitten joutunut luopumaan myöskin jostain rakkaimmista muistoistaan ja siinä on sellainen aivan mahtava kohtaus, missä tämä Keanu Reeves alkaa riehumaan jossain helvetin romuttamolla silleen huutamaan huonepalvelun perään ja mitä liian kaikkea tosi tyhmää. Mutta että suosittelen kyllä, todella viihdyttävä elokuva, ei ollenkaan sillä tavalla kuin tekijänsä varmasti ajattelivat, vaikka kuten sanoin, siinä on ihan oikeita tuotantoarvoja ja se ei ole sellainen niin kuin viiden pennin viritys missään määrin eikä muutenkaan silleen huono. Se vaan sitä ei selkeästi vaan ole ajateltu loppuunsa. Ja se perustuu William Gibsonin johonkin juttuun, mitä en ole lukenut. En tiedä, toimiko se juttu sitten paremmin kuin tämä leffa, mutta tietyllä tavalla ehdottomasti suosittelen, kunhan sitä vaan ei ota sillä lailla liian vakavasti. Et siinä on niinku kaikki ysäri cool ängettynä samaan leffaan. Dolph Lundgren muuten esiintyy siinä myös ja esittää tällaista katusaarnaaja nimistä palkkamurhaajaa. Todella siisti hahmo, jolla ei vaan silläkään oikein sit lopulta tehdä yhtään mitään, mikä on tietysti vähän tyhmää, mutta sellaista nyt meillä sitten. Sitten on tällainen pienen budjetin suoraan videolle viritys kuin Judas Kiss. Ja tää oli oikeasti aika hyvä. Siinä tosiaan on Emma Thompson ja Alan Rickman pääosassa. Ja tällainen kyttätoiminta, seikkailuhan, thrilleri, pätkähän tässä oli kyseessä. Sanotaanko siellä mitään erityistä? Eipä varmaan. Mutta siis hyvää menoa ja todella hyvin kirjoitetut, hauskasti esitetyt hahmot, mikä on tietysti aina bonusta tällaisissa pienemmän budjetin jutuissa. No sitten on pari Judas Priest DVDtä, eli tuolla juuri viime kerrallahan keskusteltiin Iron Maidenistä, mikä oli, kuten sanoin, ekana oli Halloween, sit rakastuin Iron Maideniin, ja sitten tuli Judas Priest, ja se niin kuin tavallaan se ihastuksen taso aina kasvoi siinä niin kuin bändi bändiltä, ja tämä oli just tätä yläasteaikaa siis silloin aikoinaan, ja tuota, Judas Priest on edelleen yksi mun lempibändejä ikinä, ja Rob Halford yksi mun lempilaulajia myös ikinä. Ja tuota, tässä on ensin taas tällainen lyhyehkä dokumentti, mikä perustuu tähän, tai siis kertoo tästä heidän British Steel-albumistaan. Itse asiassa jännä kyllä, se ei ole läheskään minulle niin kuin rakkaimpia näiltä Priestin etenkään tältä aikakaudelta olevista levyistä. Et minun mielestäni moni muu on paljon parempi itse asiassa, mitä he teki tätä ennen tai tämän jälkeen. Mutta se oli se tietysti, minkä kaikki muistaa, sen hyvin klassinen ja jo tuo kansikuva, mikä tässä on äärimmäisen klassikko. Et siinä mielessä, ja tämä heidät löysilleen kartalle, että siinä mielessä ymmärrän aivan täysin, mutta että
se on jännä, että just tää levy on noussut niin sellaiseen kulttisuosioon. Tietysti Breaking the Law on erittäin vetoava biisi ja sehän oli tuolla levyllä tietysti. Ja senhän kaikki siltä lähinnä juuri muistaakin. No sitten on tällainen setti kuin Electric Eye. Tuota, tässä sitten taas puolestaan on justiinsa heidän kaikki musiikkivideot, mistä monet on muuten todella coola ja kannattaa vaikka YouTubesta katsoa. Ja sitten pitkä keikka 80-luvun lopulta. Ja sekin on erittäin hyvä. Ja sitten vielä jotain TV-esityksiä ja muuta kaikkea tällaista chälää siihen päälle. No sitten on tää Sylvester Stallonen vähän surullisen kuuluisa Judge Dredd. Ja tuota, tämähän on melkomoinen viritys. Ja tuota, itse asiassa rakastan tän sitä production designia. Sehän on hyvinkin sen sarjakuvan niin kuin mukainen. Rakastan niitä asuja, se robotti on tosi hieno. Ja kokonaisuutena se Angelin aavikkoperhe on tosi hyvä. Siitä voisi sanoa melkein, että se on jopa parempi kuin niissä sarjakuvissa, niin kuin se, niiden hahmojen luonnehdinnat ja muut kaikki tällainen. Mutta sitten just kaikki muu aika lailla kuseekin. Että Stallonella alkoi vissiin ego vähän keittää yli näihin aikoihin ja sinne oli pitänyt sitten Rob Schneiderit rahata ja mitä liian kaikkea muuta tosi tökeröä ja typerää. Ja tuota, juonenahan siinä on joku tosi peruspaska basicki huonous, että siinä joku Stallonen klooni tai Judge Dreddin klooni yrittää vallata Megasit 1 tai jotain. Ja siinä oikeastaan kaikki ne kivan näköiset elementit hukataan aika täysin just. Että Dredd on tietysti miljardi kertaa parempi elokuva kuin tämä, kattokaa ihmeessä se ennemmin, mutta että tällä on ehkä sellainen kuriositeettiarvo enemmänkin. Ja jostain helvetin syystä tästä se Suomi-DVD, tämä ei ole Suomi-DVD, mutta että se Suomi-DVD on ilmeisesti tosi arvokas ja haluttu. Ei hajuakaan, että minkä takia, mutta jostain syystä ilmeisesti on. Et en tiedä, tehtiinkö sitä tosi pieni painos vai mitä. Tämä on ruotsalainen kappale, tämä oman. No sitten on Studio Julmahuvi. Ja se on siis Julmahuvin mukaan tähän laittu, koska tässä on muutakin Julmahuvi-sisältöä kuin pelkästään tuo Studio Julmahuvi. Ja tämähän on todella mahtava suomalainen sketsisarja, siis niin kuin oikeasti todella hyvä. Voisi jopa sanoa, että brittitasoinen suomi-huumorisarja. Todella mahtavasti sekin taas aikaansa kestänyt. Katsoin sen vasta, oliko viime kesänä vai koska, tai siis niin kuin toissa kesänä uudestaan. Ja kyllä nauratti edelleen. Todella paljon, todella huolella tehtyjä, huolella mietittyjä ja käsikirjoitettuja, hyvin kuvattuja sketsejä, joten eihän se mikään ihme ole, ettei sitä sitten ilmeisesti kukaan katsonut. Mutta että DVD:nä se on ilmeisesti saavuttanut sitten jonkinlaisen kulttisuosion. Ja tässä on mukana myös tämmöinen samoihin hahmoihin perustuva melkeinpä draamakomedia-sarja kuin Mennen tullen. Ja se on kanssa aivan uskomattoman mahtava, sitä suosittelen. Se ei ole kuin 4-osainen muistaakseni, mutta jokainen osa on kyllä aivan täyttä timangia, tai siis se on jatkuva juoninen, siis kannattaa katsoa alusta loppuun, mutta tiedätte mitä tarkoitan. Sitten meillä on tällainen kuin Disturbing Behavior-niminen leffa, ja siitä en muista yhtään mitään. En yhtään mitään. Katie Holmes siinä näköjään on, ja sitten se tyyppi, joka oli John Connor Terminator 3:ssa. Miksi muistan tuon? Ei hajuakaan. Ja sitten James Marsden. Eikö se ollut kykloopi näissä X-Men-elokuvissa? No, en ole varma. Joka tapauksessa ei mitään hajoa, mitä tässä tapahtuu. Ei mitään muistikuvaa taas kerran. Sen sijaan The Cruel Intentions hän taas on ihan hauska tällainen nuorten ihmisten toistensa kusetteluelokuva. Vähän samaa sarjaa kuin just Wild Things ja mitä näitä oli tähän aikaan. Ja siinä on Sarah Michelle Gellar todella mukavassa roolissa. Todella erilaisessa kuin vaikka Buffy the Vampire Slayerissa. Ja mukava, että hänkin kerrankin jossain ihan hyvässäkin roolissa muuallakin kuin Buffina. Ja tuota, tätä kyllä ihan suosittelen, että siinä on ihan muikeaa menoa kaikin puolin. Sitten meillä on... Mikäköhän helvetti tämä edes on? Tää alkaa taas se kuuluisa dementia iskeä. Tunnen itseni ihan Joe Bideniksi tässä. Edge of Sanity. Niin joo, tää oli jonkin sortin tällainen, vähän niin kuin, kuten nyt voi nimestäkin päätellä, niin tällainen tosiaan mielen syvimpiin syövereihin sukelteleva
kummajaisjuttu. Olisiko tämä ollut siltä samalta ohjaajalta kuin toi Company of Wolves? Ja tässäkin oli vähän sellaista samanlaista kummallista visuaalisuutta ja muuta. Ja vähän sen tavoin, niin tämä käisi lopulta kuitenkaan ihan hirveän pitkälle sen kanssa pötkinyt. Eli taas kässäriä ei oltu mietitty tarpeeksi. Oltiin vaan mietitty sitä, miltä se ehkä näyttää se leffa. Saatoin myös puhua tuossa ihan täyttä paskaa, koska voi olla, että myöskin sekoitan tämän johonkin ihan toiseen elokuvaan. Mutta se nyt on taas, tämä nyt vähän tällaista, hei nyt mennään vähän tälleen, hei onko täällä nyt hei mitään väliä, hei tämä nyt on vähän tällaista, tuhlaan vaan teidän aikaa tässä, hei hei vituttaako joo, hei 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 hei. No niin, ja sitten on jäätävä polte kautta, mitenkäs nämä on muuten aivan täysin väärässä järjestyksessäkin nämä. Nämä pätkät täällä. Jurassic Parkinhan olisi pitänyt olla tuossa jo aikaisemmin. Ängätäänpä se nyt sinne paikalleen. Mut siis, Jurassic Park. Viimeksi tuli puhuttua pahaa Spielbergistä, mutta Jurassic Parkhan on aivan mestariteos, jos minulta kysytään niin kuin omassa genressään tällaisena koko perheen seikkailuelokuvana. Näin sen itsekin silloin tuoreeltaan, kun se tuli. En teatterissa tosin, mutta heti VHS-julkaisun sitten sain lahjaksi, muistaakseni syntymäpäivän lahjaksi tai jotain. Ja kyllä iski kovaa, pakko sanoa. Siis kyllä oli jännää. Ja totta kai olin kova dinosauruspentu, niin kuin kaikki muutkin siihen aikaan tuntuivat olevan jo ennen tämän elokuvan tuloa. Ja ai että, se on kyllä oikein mainio elokuva, ja tässä meillä tosiaan sinisäde-versiona sitten vielä 100th anniversary, no ei elokuvaan ilmeisesti, vaan Universal Studiosin, mutta kiva tällainen kiiltelevä kansi siinä. No sitten on tämä, mikä jo käytiinkin, ja sitten sen jälkeen meillä on Jäätävä polte, taikka Born American, ja tämähän on Renny Harlinin, ei nyt ehkä voi sanoa, että läpimurto Suomeen ehkä siinä mielessä, että tämä leffa kiellettiin, koska se vaarantaa silloisen Suomen ja silloisen Neuvostoliiton väliset suhteet. Koska tässä tosiaan tarinahan on sellainen, että kolme amerikkalaista, joita yhtä muuten esittää Chuck Norrisin poika Aaron Norris. Chuckin itsensä piti tulla tähän alun perin pääosaan, mutta eipä sitten mokoma tullutkaan. Mutta että nämä tulee Suomeen, nämä kolme amerikkalaista, ja he sitten onnistuvat kikkeliskokkelisoimaan itsensä rajan yli Neuvostoliittoon ihan silleen huvia urheilun vuoksi. Ja kuinka ollakaan, siinä käy vähän kuin Midnight Expressissä konsanaan, eli kiinni jäävät ja vankilaan käy tiensä. Ja sitten tietysti siellä vankilassa on tosi kurjaa ja ikävää, ja siellä on muun muassa joku shakkipeli, missä ihmiset näyttelee shakkinappuloita ja sitten häviäjät tapetaan ja mitä lie kaikkea. Ja you don't give up easily when you are born American. Ja tässäkin on tosiaan jo ihan hyvää actionia ja kaikkea muuta sellaista. Ja se vielä pitää siitä sanoa, että Vesa Vierikkokinhan on siinä näyttelemässä venäläistä vankia. Ai ai. Ja tässä tosiaan se Rennyn ura sitten, kuten sanoin, ei tosiaankaan lähtenyt oikein missään käyntiin, mutta tästä hän sai ensimmäistä kertaa huomiota itselleen. Ja tämän avulla hän sitten päätti lähteä Jenkkeihin, vaikka sielläkään ei sitten ilmeisesti ihan helppoa ollut se elokuviin pääseminen tämän jälkeenkään, mutta että sellaista se on, se elämä sitten. Sitten on vielä Ice Pirates, ja tämähän on tällainen skifi-parodia tai satiiri, niin kuin tästä huomaakin. Huomaako? Ja hirveästi en tästäkään muista muuta kuin sen, että tässä oli yllättävän hyvät tuotantoarvot. Kansikin on tällainen hieno maalaus, sen aikainen teatterijuliste ei olisi enää nykyään. Tosi mahtavan näköinen, hienot lavasteet muistaakseni oli siinä, ja sitten se on oikeastaan ainut juttu, mitä muistan silleen kunnolla koko elokuvasta, oli se, että siinä on tietenkin tämä klassinen Alienin syntymäkohtaus parodioituna, ja tämän elokuvan versiossa se vauva Alien on sitten nimeltään avaruusherpes, ainakin niin kuin suomeksi tekstitetyssä versiossa. Et sellaista. No, samat herpeet koko kylällä ja niin poispäin, että siinä on sitten taas sellaista. Mutta eihän siinä. Tässä oli meillä sitten taas J-kirjain ja seuraavalla kerralla sitten K-kirjaimen pariin. Mutta minkä ihmeen takia kummitus muuten puhui ruotsia tuossa aikaisemmin? Alla spökortalande svenska, det är mycket skrämmande. Jag tycker det var en bra video. Uh-huh.
jossain!